Punainen lippahattu, snäväri päässä. Anna palaa vaan. Vaataa kokonaan sinun. Yes, tyylikäs ruksaus, rokkaus, pikku mielen. Finger flip. Jengi viljelee, että viljelee finger flip, ja se ei ole todellakaan väärin. Kyllä! Janne on iskussa. Janne, sulla on vielä 20 sekkaa aikaa. Kerken vielä sumuttamaan niin perheet. Ja mies tekee työtä käskettyä. Fikki. Vika terppu, hyvältä on näyttänyt. Janne Kauppis, ensimmäinen runi. Käsiä yhteen nyt yleisöön. Mies on varmasti ihan siinä, Vika on 76 pulssimittarin mukaan. Oi!